kun on toi palkanmaksu on ulkoistettu näille isoille toimijoille ja sitten palkan saaja ei saa itse kysyä sieltä palkanlaskennasta enää oikeastaan mitään. Niin ja sitten nämä palkkalaskelmat on yleensä tosi sekavia, että niitä ei oikein niin kuin pysty tarkastamaan kauhean hyvin. Mutta kuitenkin se, että jos huomaa, että puuttuu korvauksia tai palkkaa, niin onko työntekijä oikeutettu viivästyskorkoon ja sitten tämmöiseen odotusajan palkkaan? Joo, siis siinä on määritelty se, työsopimuksessa on määritelty, että mikä on se palkanmaksun ajankohta. Esimerkiksi aina vaikka viimeinen päivä niin kuin sitä kuukautta. Ja jos ei se silloin ole siellä tilillä, niin silloin sitä odotusajan palkkaa voi vaatia ja myös tietysti sitten saada. Eli oliko siinä, muistaakseni oli yhtä semmoista juttua niin kuin hoitanut, niin siinä oli muistaakseni 6 päivää voi saada sitä odotusajan palkkaa. Eli se on siis ihan normaali päiväpalkka ja sitten maksimissaan se 6 päivää. Ja kyllä mun tulkintani mukaan se viivästyskorko sitten siltä myöhemmältä ajalta, kun sitä odotusajan palkkaa ei enää voi vaatia enempää kuin se 6 päivää, niin silloin se maksamatta jäänyt palkka, niin se on, kun se on sopimuksella niin kuin sovittu, että se maksetaan joku tietty palkka, niin jos se viivästyy sen sopimuksen suorittaminen, niin siitä sitten saa korkolain mukaisesti, tällä hetkellä se on 9,5% vuodessa, niin voi vaatia sitä viivästyskorkoa. Mutta käytännössä nämä menee sitten aina niin kuin käräjäoikeuden kautta. Siihen täytyy sanoa, että jos kaikki nämä palkkakiistat ja muut vastaavat jouduttaisiin käräjäoikeuksien kautta viemään, niin siihen kyllä menee sitten tosi pitkä aika. Käräjäoikeuksissa niin on vähintään vuoden mittainen käsittelyaika näille asioille ja monesti ne kestää sen 2 vuotta myös, että tämänkin takia tarvitaan siis aktiivinen ammattiliitto, joka pystyy sitten sen työnantajan kanssa sopimaan siitä palkanmaksusta ja sen häiriöiden korjaamisesta. Että nythän on ymmärtääkseni Helsingin seudulla niin on ollut tosi isoja ongelmia siitä, että nämä palkat on myöhästynyt tai niitä on laskettu täysin väärin ja johtuu just tästä ulkoistetusta palkanlaskennasta. Ja kun siinä on sitten käyty läpi, että miten ammattiliitot on sitä asiaa hoitanut, niin luin jostain, että siinä on sitten ammattiliitto tehnyt rikosilmoituksen. Ja mun mielestä se niin kuin kertoo siitä, että sitä asiaa on niin kuin hoidettu huonosti, siis liiton puolesta. Eli ensinnäkin se on niin kuin hoidettu huonosti, että se on annettu mennä ylipäänsä sinne ulkoistettuun palkanlaskentaan, mikä on johtanut siis tähän varsinaiseen ongelmaan. Eli siihen, että se ei olekaan enää kulkenut se tieto sieltä työnantajalta sille ulkoistetulle palkanlaskennalle. Eli se ammattiliiton olisi pitänyt jo siinä vaiheessa, kun sitä ruvetaan edes harkitteen koko ulkoistettua palkanlaskentaa, niin ryhtyy vastarintaan. Tämä mun tulkintani mukaan niin johtuu ihan suoraan siitä, että nämä vanhat ammattiliitot niin ei pysty eikä halua hoitaa niitä omia tehtäviään.